hyppänyt tuolta kontin nurka syvämmältä ja nyt tullaan kyllä Kaustiselle pouta, kun minä toin ne poutailmat tänne, kun minä sain ne omat heinäini seivästettyä. Työ ihmettelette varmaan minua, että minkä takia minulla on nämä monot ja jalassa, mutta minä kun on niin vaatimaton, niin minä en ole viihtinyt kenellekään tuota lähteä kehumaan. Minähän olen entinen vanha huippumäkihyppäjä. Mutta sitten ne tuota, minä joudun ammattilaissyytteeseen, kun siihen aikaan sotien jälkeen, kun minä hyppäsin, niin silloin ei saanut mainostaa mitään. Ja ne vilmas sieltä Mäktornista ihan sieltä yllältä asti. Mutta minä viisana miehenä minä pistin suksepohjiin mainokset ja minä ajattelin, että otetaan niin runsas etunoja, että ne näkyy sieltä suksepohjista ne mainokset. Tää on ihan totta. Minä tulin tuosta moneen pitäjän kautta ja naapuripitäjässä minä kävin ravintolassa. Niin siellä ravintoloitsija sanoi hyvin kohteliaana, kysyi minulta, että kävisikös teille Lindströmin pihvi. Minä sanoin sille ravintoloitsijalle, että no en minä ennenkään ole toista sapuskoita syönä, että mulle riittää pelkkä kuksa se kesäkeitto. Ja siellä on naistetanssit mänössä. Ja minähän menin sinne naistetanssiin ja minä kun olen viimeisen pienen ammattimusiikkimies, niin siellä minä kun palokkoon tanssin, niin orkesteri teki ihan sellaisen pienen yksi sointuman vikkaa. Niin mulla on tarkka nuottikorva, niin se heitti heti tuota siinä polokassa nurin minulta. Ja sen jälkeen ei näissä naistetanssiloissa ollutkaan ennen kuin kaksi hakijata. Ensin hak portsar ja sit hak poliisi. Ja ne vei putkaa minut. Ja eihän minua mikään muu harmittanut, mut kun jäi hyvä humala reohomat. Mutta en minä siitä huolimatta humalassa olluna. Ne vaan haisto minun henkeä. En minä ole ikinä tuntena, että minä humaltusin. Ja enkä minä voi, kun minä liityin 20 vuotta sitten siihen raittiusyhdistykseen jäseneksi. Niin tuota 20 vuotta sitten otin viimeksi, että tiukassa se viinahaju on. Ja mulla on eukkokin. Se on Ester nimeltä. Ester aina moitti, että mä en ole reissussa rahoa liikoo. Mutta mulla on aina ollut sopivasti rahoa mukana. Aina on ollut pussi tyhjä, kun kotti on mennä. Ja minä en ole turhoa tällä elämällä ressanut. Minä oon tuolta ajatellut, että mitä sitä turhaa rehkimää. Pyssyä sitä köyhänä vähempänäkin. Nyt minä soitan teille ja minä voin sanoa, että ei tule yhtään virhettä, kun ne leikkoo elokuvistakin virheet pois, niin nämä saksit on sitä varten, että näillä naksautetaan aina virhe pois. Että käännä sinäkin nyt se televisiokamera, niin pistä tuota satelliittilolle, että ne näkyy ympäri Eurooppaa tähän. Eurovision kautta täytyy nyt tää tulla.
Onko on välillä yleisöväkeä, kun ne nauraa? Aina menolla. Minusta pitää olla rompali ensin. Mutta se, että räjähysonnettomuudessa vaurioitu rompukalavo. Minusta ei ollutkaan rompalia. Niin minä joudun menemään sitten lääkäriin Helsinkiin. Ja siellä ne leikkas sen rumpukalavo. Ja se vähän epäonnistui se leikkaus. Ne vissiin otti perskannikasta siihen lihoon, kun korvaosa ei jälkeen rusahella. No hyvä festivaali jatkuva teille kaikille.